No niin, ja tervetuloa taas uuden Hylätyt rakennukset-sarjan jaksoon. Ja tämä jakso onkin sitten siitä poikkeuksellinen, että tämä kyseinen rakennus on vanha autiotupa, jonka meikäläinen osti tuossa 2019 keväällä. Ja tämä rakennus on siis sellainen, että meikäläinen oli sitä jo pidempään katsellut, siis muistelisin, että 2014, kun siitä kerran ohi meni, niin olin sitä mieltä, että nyt tarvitsee mennä kurkkaamaan, että mitä sieltä pihapiiristä löytyy ja millainen rakennus se on. Kun se jotenkin oli niin mysteerinen semmoinen pieni salaperäinen hirsirakennus siinä, mutta sitten se jäi, unohtu useammaksi vuodeksi, mutta 2009 tämä sitten tulikin yhtäkkiä myyntiin ja kaveri sen mulle linkkasi ja mä sitten siitä tein heti tarjouksen ja siinä vähän aikaa palloteltiin ja sitten kaupat syntyi ja meikäläisestä tämän kyseisen autiotuvan uusi omistaja. Ja tämä rakennus on ollut semmoinen, että siinä oli ollut asutusta viimeksi 90-luvun puolivälin tienoilla. Että sen jälkeen se oli jäänyt tyhjilleen ja oli sitten käytännössä autiona tuommoista 25 vuotta. Ja siellä sitten näkyykin jäljet siitä, että aika rappiollahan se oli kaikin puolin. Ja sisällehän sinne ei päässyt ovesta, kun se oli naulattu umpeen ja ikkunata levytetty, kun sinne oli murtauduttu ja näin, että varsinaisen asuntonäytön, kun menin sinne, niin ikkunasta piti sitten kiivetä, oli sellainen yksi irtopoka, jonka sai ruuvattua ja sinne piti sitten kiivetä, niin aika lohduton näkyy siellä rakennuksen sisällä sitten odotti, että siellä oli kaikki käännetty ympäri, laatikot ja kaapit ja näin poispäin, huonekalut sikin sokiin, mutta kaiken sen rojun alla, niin siinä kyllä näin potentiaalia tälle rakennukselle ja ei siinä siis sen kummemmin suunnitelmaa sitten ollut muuta kuin, että pikkuhiljaa remontoimaan tämä niin kuin jonkin sortin käyttöä varten ja näin, että rakennus pelastuu ja säilyy, että vesikattohan siinä oli sitten selvisi, että se oli aika laiki vuosien mittaan pikkuhiljaa vuotanut, että semmoinen kotikutonen saumapeltikatto siinä oli, mikä sitten saumoista monesta kohtaa valskas ja pikkuhiljaa oli sitten saanut keittiönkin yläpohjan romahtamaan, tai ei romahtamaan, mutta yksi niska oli sitten pehmentynyt ja antanut periksi ja näin, mutta siis luonnonkuitueristeethän tässä rakennuksessa oli ja ei mitään muovituksia, että päässyt kumminkin kuivumaan ja hengittämään sitten, että homeongelmaakaan täällä ei oikeastaan ollut minkään näköistä sillä hetkellä, että semmoinen tunkkainen haju totta kai, kun täällä ollut niin kuin talvisin kylmänä ja kosteena ja ilman mitään ylläpitoa. Mutta siis tämän talon historiasta nyt vähän lisää, niin tämähän rakensi semmoinen paikallinen puuseppä ihan perheensä kodiksi ja heillä oli tämmöinen yhteensä 7-henkinen perhe, että asuintilathan oli tommoset noin 64, että tämä rakennus koostuu tästä niin kuin 2 huoneesta, että se tupakeittiö ja sitten kammari ja porstua ja sitten 60-luvulla tehty semmoinen erillinen saunarakennus ja ulkohuussi sitten ja puuva ja pihapiirissä, niin vaatimattomat tilat. Sähköliittymä täällä oli ollut, mutta se oli siis katkaistu siinä kohtaa, kun tämä tyhjilleen jäi. Kaivovesi ja sisälle ei ollut ikinä vettä tullut sitten juoksevaa vettä. Niin, ja talouskellarihan tästä varsinaisesta päärakennuksesta myös löytyy semmoinen vaatimaton pieni kellari, jonne on ulkoa kulku, ovijaukko tuommoinen 1,20 m, että siinä on aika nöyrää väkeä saanut olla, että siitä sitten astellut sisälle. Mutta tämä kiinteistö varsinaisesti, niin tämä koostuu 2 erillisestä kiinteistöstä ja siinä on ollut naapurissa aikanaan semmoinen vanhempikin, ilmeisesti mitä on tutkinut, niin tämän kylän osa vanhimpia rakennuksia, joka purettiin siis 1950-luvulla, mutta se oli
se oli jo sitten silloin aika huonokuntoinen ja tämän talon isäntä osti sen, kun se sitten monen sattumuksen seurauksena myytiin pois. Ja tämä isäntä purki sitten, mutta siitä kiinteistöstä on vielä jäljellä tämä vanha talouskellari, joka sitten on edelleen olemassa ja näin. Mutta tosiaan tämä siis Puuseppä itse tämä oli rakentanut tämän rakennuksen. Muistelisin jostain lukeneeni vanhat omakotitaloasutuskirjat tai mitä näitä on kirjasarjoja, että tämä palkkatyön ohella yli puolet rakennustöistä tehnyt sitten tähän rakennukseen itse, että varmaan ikkunat ja ovet tehty. Ja kyllähän se sitten remontoidessa huomaskin, että ikkunapuitteet, niin siinä oli puu kyllä hyvin valikoitua, kun on ollut vuosikausia maalaamattomana, mutta puu oli silti ihan täyttä tavaraa. Että tästä niin kun ikkunakorjausta tehnyt, niin esim. Tupakeittiöstä, niin ei sieltä tarvinnut ainuttakaan puukorjausta tehdä tai laseja vaihtaa, että se oli jännä, että tänne oli murtauduttu kyllä, mutta laseja oli sitten vaan rikottu porstuasta ja olohuoneen päätyikkunoista, ja olohuoneen päätyikkunat myös oli pokaat sitten märäntyneet, kun ne oli paiskottu maahan, kun revitty väkisi auki. Ja samalla sitten kun täällä oli väkeä juossut, niin tuon olohuoneen huoneuudista, niin nuo luukut oli revitty irti. Mutta kaikenlaista siis mielenkiintoista irtaimistoahan täällä kumminkin sitten oli nurkat täynnä, että keittiöstä löytyi semmoinen komia puusepän oikein pitkä höyläpenkki ja totta kai sitten käsityökaluja monipuolisesti, että kotona tehnyt sitten löysin sellaisia punaisia tai punaiseksi maalattuja pieniä lelurikan runkoja, niin niitä se sitten varmaan vanhoilla päivillä sekin vielä täällä oli kyhäillyt. Ja saunarakennuksella myös semmoinen pieni kammari, varmaan jossakin kohtaa ollut myös verstastilana, en ihan varma siitä ole, mutta kumminkin rakennuspiirustukset kun löysin, niin siinä luki, että työhuone, mutta tämä höyläpenkki oli täällä keittiössä silloin, tai tupakeittiössä, kun minä tämä ostin, ja työkalut myös välittömässä läheisyydessä, ja kaikenlaista irtaimistoa tosiaan, että varmaan täältä jotakin on lähtenyt kävelemään, sitä ei voi enää tietää, mutta muun muassa Ullakolla monennäköistä mielenkiintoista esineellistöä, kuten tämmöinen oikein mielenkiintoinen lasitaulu. Se oli kyllä palasina, mutta sain kerättyä sen palat talteen ja näin muodostui kokonaiskuva. Eli se oli siis tsaarin sotilaan palvelusmuistolaatta. Se oli vuonna 1901 myönnetty ja palvelusaika 1899-1901 vuosilta. Ja hyvin mielenkiintoinen, koska puhutaan semmoisesta murroskaudesta niin kuin Suomenkin historiassa, että tsaarin joukot tämmöisiä saanut sitten nämä Suomen yksiköt. Ja tämäkin sitten varmaan voisin kuvitella, että tarkoituksella rikottu aikana ja piilotettu, että eihän sitä varmaan hyvällä ole sitten siinä tietyssä vaiheessa Suomen historiaa katsottu, että tsaarin joukkoja on oltu tai palveltu, niin niitä ei varmaan tässä maassa kovin montaa ole ehjää ainakaan tallella, että se on hieno löytö. Ja sitten Ullakolla kaikenlaista vanhaa rakennustarviketta, että sellaisia varmaan mitä on purettu siitä tämän rakennuksen naapurirakennuksesta, niin kuin ikkunoita ja ovia, oikein siroja ja kauniita semmoisia 1800-luvun, jopa 1700-luvun rakennusosia varmasti niin kuin puhalletusta lasista ohuesta, erittäin ohuita lasiruutuja, niin siitä päätellen. Ja sitten tuollaisia vanhoja pienaovia, joita myös oli tämän tilan rakennuksiin hyödynnetty, ja myös peiliovia sellaisia, että ne oli mitoiltansa niin kuin varmaan, tai alkuperäiseltä mitoilta tuommoiset 180 senttiä korkeutta, ja niitä oli sitten vähän jatkettu ja lyöty paneelia pintaan, mutta niin kuin, että siitä pystyy heti näkemään, että vanhoja peiliovia, joita oli kierrätetty ja näin, että pula-aikana kumminkin tämä on pitkälti rakennettu. Ja en minä tainnut sitä muista ollenkaan sanoa siinä alussa, että tämähän on siis tosiaan 1930-luvulla rakennettu, ja se hirsirunkoinen
hirsirunkoinen rakennus ja ää, mm, mitäs. No, tätä nyt sitten pikkuhiljaa tästä remontoinut siitä 2019 alkaen ja hitaasti hyvä tulee totta kai, että kun malttaen tekee ja kumminkin tässä on tarkoituksena niin vaalia tätä rakennuksen historiaa ja säilyttää sitä niin paljon alkuperäistä kuin mahdollista, vaikka se tässä nyt vähän haasteellista onkin tietysti, kun niin kauan oli kylmillään ja vähän sillä lailla kuitenkin niin kuin pintojen puolesta aika huonossa jamassa, että kyllähän täältä kaikki piti availla sitä ja katsoa, että mitä se on syönyt, mutta ei mitään katastrofaalista, että hieman pelkäsin, että onko se hirsirunko kumminkin levytyksiä ja pahvien alla sitten päässyt pehmenemään, mutta eipä se ihan täyttä tavaraa, että pieniä hirsipaikkoja siellä täällä alareunassa, mutta muuten ei mitään isompia. Ja kalustusta, niin täällähän oli paljon sellaista 50-luvun sohvakalustoa muun muassa ja vanhoja puurunkoisia sänkyjä, että niitä varmaan Puuseppä oli itse valmistanut sitten, että neljä semmoista puurunkoista sänkyä löysi ja pari hetekkaa sitten ja en muista nyt tarkalleen montako niitä sänkyjä kaiken kaikkiaan oli, mutta semmoisia pieniä ja vaatimattomia punkkia sitten, niin saanut koko perhe nukkua sängyssä. Ja sellaisia keinotuolejakin täällä oli useampia, että Ullakolla oli oikein semmoinen vanha 1800-luvun alkupuoliskolta varmaan joku perintökalu, niin huonokuntoinen, mutta restaurointia odottaa, että pois ei malta laittaa, koska on niin kauniit yksityiskohdat sillä ja hyvin niin kuin historiallinen huonekalu. Ja sitten oli Puusepä itse tekemiä keinotuoleja, näin päättelisin, että pohjasta löytyi vuosiluku, oliko se nyt sitten 1938, ja sen yhden keinotuolin sitten kunnostinkin tässä jo itselle pientä huoltoa jalaksiin tein, kun oli niin loppuun ajettu, mutta ja komeat keittiökaapistot, niin kuin varmaan yhdestä kuvasta saatoitte huomatakin, niin uskoisin, että Puusepän omaa kädenjälkiä nekin, että sellainen kuivakeittiöpiste, kun sitä vettä sitten ei tullut muuta kuin kantamalle. Ja siinähän oli keittiössä sitten sellainen peltitaso, missä sitten oli varmaankin hieman huudeltu ja tiskattu astioita sitten, että levyllä lämmitetty vetti. Ja täällä oli sitten, kun keittiössä kumminkin ollut puulla liesi ja sitten oli ollut sähköliesi ja kaasuliesi ja telkkareitakin täällä oli näin pieneen pirttiin 4 kappaletta vanhoja putkitelkkareita, että pieni tupa kyllä oli täytä monennäköistä tavaraa ja keittiö näitä kalusteita, että saunakammarissa oli jääkaappi ja sähköliesi ja täällä päärakennuksessa oli jääkaappi myöskin ja ne liedet ja kaiken näköistä tavaraa kyllä, että niin kuin ei täällä ainakaan mitään minimalisteja oltu sen suhteen, että ja myös kaikki siis kupit ja kipoot ja kattilathan täällä oli sen jäljiltä ja myös semmoinen vuosikerta tuorejuusto sitten löytyi siinä, kun raivasin nurkkia, niin keittiön pöydällä korkkaamaton, se oli parasta ennen vuonna 1994 ja voitte kuvitella, että kun se siitä kun pitelin, niin se hauras alumiinikuori siitä meni aivan muruiksi, niin sitten aika mahtavat tuoksut kyllä sitten leimahti ilmaan, mutta semmoisia hauskoja juttuja kyllä siinä tullut vastaan, kun tähän projektiin on hypännyt, mutta sen verran vakava harrastus tämä on nämä autiotalojen tutkiminen, että tuli sitten tosiaan itsekin yksi ostettua pois ja sitä sitten kumminkin oli pitempään jo katsellutkin ja oikeastaan niin varmaan sitten sillä lailla alitajuisesti odotin sitä oikeaa hetkeä, että koska sitten kaupat tästä syntyy ja
3 vuotta tätä nyt sitten on pidetty ja rempattu ja näin, mutta en nyt sitten sen kummemmin tästä sisätiloista, että missä kunnossa se nyt on mitään tee, koska se menee nyt vähän ohi aiheesta ja kuitenkin vähän sellaista yksityistä asiaa se. Mutta tämä jakso nyt oli sitten tämmönen halusin jakaa tämän tarinan tästä rakennuksesta. Ja toivottavasti tämä oli yhtä viihdyttävää, mitä sitten nuo tuollaiset videokuvatut kohteet, koska tämä nyt saattaa olla vähän tylsempikin, kun tässä vaan kuvat pyörii ja koitan sitten parhaani mukaan selostaa tarinaa, että ei tässä nyt mitään käsikirjoitustakaan ollut, mutta varmaan pääkohdat nyt kumminkin toivottavasti sain kerrottua tästä rakennuksesta ja sen historiasta. Ja kuvat sitten kertoo totta kai vielä enemmän kuin 1000 sanaa, että katsokaa niistä sitten, jos oli jotain, mikä jäi sanomatta. Ja heittäkää kyssäreitä totta kai, jos tulee jotain mieleen. Mutta ei kai siinä, että päätetään tämä jakso nyt tähän, etten enempää ala hypisemään. Mutta palataanpa sitten taas ensi jaksossa, että kiitoksia.